Marko, kameraassistentti. Mimmäs tunnelmat on? Erittäin hyvä. Paikkahan on käsittämättömän hieno. Sääli, että tää puretaan nyt. Ilmeisesti tää on viimeiset kuvaukset, mitä täällä tehdään. Ainutlaatuisia hetkiä eletään. Tehty, niin sen jälkeen voidaan syrjäskellä alakertaan. Näin ikään. Kuka sä oot ja mitä sä teet? Mä oon Oskari Sipola ja mä oon valaassari. Tällä hetkellä mun pitäisi levittää savoja, että ei enää tule. Valmiin. Ja valmistaudutaan kuvaukseen. Hiljaa kuvaus. Kamera valmis. Ja muistakaa kännykät äänettömällä vaan. Pojat valmiit? Jep. Okei. Okay. Hiljaisuus, kuvaus, ääni. Käy. 1-1. Kamera. Mä voin pankkia. Mä voin käyttää käsiä savut. Mä voin laittaa ne tietä kuvaa. Valmiina. Okay. Kamera. Käy. Olkaa hyvä. Kiitos. Aivan loistava. Jumalauta. Just muscle to see. I'm big and tall, you shouldn't mess with me. I don't wanna hurt you just to make you believe I'm all fire and ice. I'm not Mr. Nice. Thunder and lightning all the same time. You mess with me, you mess with my Lord. Messing with the Lord will make a poor little soul. But I'm a flesh and I'm all bone. I've got a rock hard skin, a carbon. Kiitos! Sattuko? Ei. Huhu, aika kova tsemmi. Näytti hullulta. Arvataan, mikä siinä tapahtui. Se näytti, että se meni noin 1.5 metriä ohi sen päänsä potku. Sanotko, kun tätä saavuttaa sanottu, niin lopetetaan. Joo, otetaan mieluummin niin, että se näyttää, että se on osu. Mut ihan vähän nyt. Ole hyvä! Kiitos! Ihan uskomattoman hienon näköinen. Tää kuva oli tässä. No niin, se. Oliks se terävä? Siirrytään kuvaan 8. Oli se terävä. Saksi mikä viitsikäs. Otetaan tää, kun tuonne kaikki nää vaan hemmettiin. Joo, otetaan apuvoksi. Olkaa hyvä. Kiitos. Lähettää kamera mun mielestä tämmönen toi potku. Kiitos. Voit tää potku kohdalla. Sä voit jatkaa sitä. Ole hyvä!
Täällä tilanne ihan vittu huolestuttava. Täällä on myös saatan useat tunteja ja sen liive ei löydy mistään vittua. Maclite ei oo ja ei oo valoa ollenkaan. Partiaa tulee ihan just. Maclite on tulossa. Kaikki on ok. Tää näyttää ihan ok, mutta ei oikeesti oo tää päin. Jopa helvettiin sattu. Siellä piti tuoda. Se oli eilen puhuttiin tästä kaikkiaan puhelimessa. Max? Mäkin toko tää jossain tän voimaantiloissa niin kun Juuri kävi täällä, niin se kai toi semmoset aseliiniset, niin onkohan niitä missä? Toiko se yhdet vai kahdet? Aseliivit, eli ei voi sanoa, että aseliivi, vaan aseliivit. Se on se Angelin valo vai? Liivit, selvä. Mä pistän tota valoryhmänkin etsiä sitä, niin katsotaan, jos päästäis kuvaa tässä tunnin päässä. Sillä välin käskytään oikein silleen tomerasti. Mä en itse asiassa kyllä tehdä, kun mä oon etsimässä niitä asetiiveja, mutta mä voin antaa tän. Itse asiassa täällä on kaikki etsii niitä, niin katsotaan. Kuitti. Eli tosiaan sen lisäksi, että mä etsin luotiliivejä, niin mä myös ikään kuin tuotan tämän. Ja harjoitellaanko vielä kerran? Ilma saapuu. Ja mitäs muuta? Mä oon siis Max. Max, luotiliivien etsijä. Ja kaiken tiedosti kaikki mainostaa. Ei voi kuva, ja mä haluan nähdä, että näistä tavo paikkaa, jota jos joku näkee Teppoa, hänet voi ottaa radiopuhelimen pois. Teppo on apulaisohjaaja. No niin. Tuolla Teppo. Hans. Mulle voi soitella. Mene tänne. Hei, kato nyt tänne. Mä näytän sen kuvaus! Kamera! Joo, nyt on kuva leikattu. Tässä on vähän tehty töitä sinne, että ollaan saatu jotain grafiikkoja tuohon kuvaan ja me ollaan täällä viimeistelemässä ääniä. Tänään olisi tarkoitus äänittää pikkasen tämmöstä ähinää ja puhinaa. Tänne tulee tuompoi vielä. Tämmönen äänisuhteen tuomus. Terve. Sitten huomattiin, niin sinne hirveästi potkua on ollut vielä. Lisäämään muutama potkuääni, sinne on saatu ikään kuin realistisempi ote, vaikka tosiasiassa se on varmasti käsitelty versio todellisuudesta. Kaikki yli taas täällä pois. Se on joku ääni. Ne voi niinku ihan volyymista vaan niin kova, niin kun se suuri kuin kovimmillaan tulee. Niin. Joo. Voisi tehdä tuohon tiedättekö noin kahteen viimeiseen ikkoon. Kahteen viimeiseen semmoisen. No muuten tuntuu niinku, että tossa tuntuu melkein, että siinä on kaikki muut äänet kasassa. Paitsi niin. Laitetaan musiikki vielä. Jaanille. Pitäisikö painaa valotkin pois? Joo. En sieltä. Nyt alkaa jännittää.
Täysin. Ihmesysteemistä. Joo, tässä menee 5 minuuttia, sitten alkaa lähteä. Tässä on tunnelmalla. Näin kauan menee. Joo. Ei tää tulla aika niitä näkö kova. Niitä näkö kova. Kuvaaja on varmaan tyytyväinen. Todellakin. Aiku Star Trek. Itse asiassa jätä ne monitorit päälle. Jätä ne monitorit päälle. Jätä ne yhtään mitään. Jätä ne monitorit päälle. Jos se ei niin on meidän ilme pitää. Niin. Vaan se syöpäro. Ne monitorit oli kyllä aika Star Trek. Oliko? Oli. Ne monitorit on ihan vitun hyvät. Se on